Hei kaikille ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tänään mun aiheena on kirjojen poistomyynti. Nykyään puhutaan paljon siitä, että kirjoilla on tosi lyhyt elämänkaari. Kirjakaupoissa tulee nopeasti uudet kirjat kiertoon ja vanhat siirtyy pois, mutta kirjastoissahan näitä nyt pidetään kirjoja onneksi pitempään tarjolla. Mutta välillä kirjastoistakin poistetaan kirjoja ja myydään asiakkaille poistomyynnissä. Mä pääsin tällä kertaa ensimmäisenä päivänä heti poistomyyntiin kirjastoon. Joskus on ollut jotain rääppiäisiä kattelemassa, mutta tällä kertaa pääsin heti penkomaan niitä laareja ekapäivänä. Ja mitä sieltä sitten tuli hankittua, niin kotimaisista oli Eeva Kilven Noidanlukko. Tämä on tämmöisiä kertomuksia lapsuudesta, Karjalan ajoista, Kannaksen kotiseudusta. Sitten oli Helmi Kekkosen Kotiin. Täällä on 9 novellia. Sitten oli novelleista myös tämmöisiä novellipalaat, matkanovelleja. Täällä on monen kirjailijan, muun muassa Katja Kettu, Jari Tervo, Rosa Liksom, Antti Hyry ja niin edelleen. Eli lyhyitä novellitekstejä. Sitten oli vielä tämmöinen naisten raamattu. Tätä kertomusta en unohda. Täällä on kokoelma 17 oman aikamme vaikuttajaa näistä kirjoittaa raamatun kohdasta, jota he syystä tai toisesta eivät voi unohtaa. Tämmöisiä näkökulmia näihin kertomuksiin. Täälläkin on tuttuja nimiä: Ulpu Iivari, Riina Katajavuori, Irina Kruun, Heidi Liehu, Helena Ranta. Monenlaisia tarinoita. Sitten ulkomaalaisista kirjoista löytyi tämmöisiä L. Montgomeryn eli näiden Vihervaara Annan kirjoittajan kirjoja Vanhan kartanon Pat ja Pat Vanhan kartanon Valtiatar. Eli nämä ovat oletettavasti jatkosarjaa. Kaikille tuttu varmasti tämä kirjailija. Sitten oli Alice Munroon Viha, ystävyys, rakkaus ja Keltaisen kirjaston pokkarisarja, ja näitä Munroita mulla on muitakin. Mukava lukea tuo. Sitten tämä menee joulupukin konttiin Cervantesin opettavaisia kertomuksia. Tämä oli kyllä niin uuden näköinen, että tuntuu, että onko tätä ikinä avattukaan. Sitten oli tämmöinen romaani tämmöisestä memphisiläisestä adoptiojärjestöjen orpokodin johtajasta, joka kidnappasi ja myi köyhien perheiden lapsia. Eli tämmöinen rankka aihe. Lisa Wingate, Ennen kuin olimme sinun. Sitten oli Erään katoamisen anatomia. Hisham Matar. Sitten tämmöinen kauniskantinen kirja. Tyttö, joka muuttui lasiksi, Ali Shaw. Tämmöinen, luvataan, että on liikuttava kirja. Sitten oli Joyce Maynardin Vuori talon takana. Kertomus sisarten välisistä siteistä. Osittain thrilleri, osittain perhetarina. Jännittäväksi romaaniksi kehutaan. Sitten oli Neidon ryöstö, Jane Johnson. Tämä on tämmöinen historiallinen seikkailu, jännitystarina. Perustuu todellisiin tapahtumiin. Sitten on Lin Ullmannin Rauhattomat. Ja mä vähän ajattelin, että mulla varmastikin tämä kirja on jo, kun tämä on yksi mun lempikirjailijoita. Ja sitten kun tulin kotiin, niin olihan se siellä hyllyssä, mutta 50 sentillä nyt sitten otin varulta, että jos ei se satukaan olemaan. Eli panen tämä nyt sitten kiertoon. Eli kalliita eivät kirjat olleet kuin 50 senttiä kappale. Sitten jouluihmisenä tietenkin sattui silmään tämmöinen talvinen maisema. Lisa Marklundin Halkovaraas, tämmöinen joulutarina. Kepeä joulutarina halkovarkaudesta. Sitten dekkaristeen kirjoittamia joulutarinoita. Leena Lehtolainen, Lisa Marklund, Henning Mankell ja muita kertojia. Tässä on myös tämmöinen kaunis kuva kannessa. Dekkaristilta Camilla Läckbergiltä löytyi myös Kivenhakkaaja.
näitä mä oon lukenut muitakin. Fjällbackan kylästä Patrik ja Erika Falk. Näitä tuttuja hahmoja näistä Läckbergin rikosdekkareista. No sitten tämmöisiä vähän asiapitoisempia tai siis tämmöisiä tietokirjoja, tai tämä nyt ei varsinaisesti edes tietokirja, kun tämä on valokuvakirja Helsinki. Niin täällä oli tämmöisiä hienoja mustavalkokuvia Helsingistä. Tämä menee kans lahjaksi. Sitten oli tämmöinen Helsinki My Love rakkaudella, kaikkia Helsingin kaupungin osia ja nähtävyyksiä, vierailupaikkoja esitellään. Sitten oli tämmöinen ruotsinkielinen kasvikirja, ja mä nyt en niinkään ole kasvien kasvattaja, mutta täällä oli kauniita kuvia, niin saatan käyttää näitä joissakin korttien tekemisessä ja muussa sellaisessa. Miksei tätä voisi yrittää lukeakin? Tämmöisiä kauniita kuvia täältä löytyy. Sitten oli tämmöinen ihana kirja Emäntälehti vuodelta 1960. Eli tämmöisiä vuosikerta. Täällä on mainoksia ja tarinoita, ihania vanhan ajan mainoksia, ruokaohjeita. Monenlaista ihanaa. Ihan asiaa tosi paljon ja sitten mukava lukea näitä vanhan ajan tekstejä ja mainoksia. Ja hienoja kuviahan täällä myös on. Ja sitten täällä ihan viimeisenä oli myös tämmöinen joulunumero. Eli koristamme kodin jouluksi. Paljon on tekstiä sen ajan jutuissa. Ei ole pelkkiä kuvia. Täällä on myös runoja, tarinoita, pitkiä tarinoita ja muistoja ja ohjeita. Tämä pitää jossain vaiheessa lukea sitten kokonaan. Leivonnaisia ja ennen vanhaan on ollut vähän erilaisia nuketkin kuin nykyään. Sellaisia itse tehtyjä. On hanskoja ja rukkasia. Tällainen historian tuulahdus. Sitten näiden kirjaston poistomyyntipäivien lisäksi olen joskus ottanut kirjoja tämmöisestä vaihtohyllystä. Eli sinne voi tuoda omia tarpeettomia kirjoja ja viedä itseä kiinnostavia kirjoja. Eli tuolla aiemmin mainitsin tuon Linn Ullman, niin Liv Ullman on hänen äitinsä ja hän on kirjoittanut kirjan Muutos tästä Linn tyttärelleen kirjan juuri. Eli tämä oli sieltä vaihtohyllystä mielenkiintoista lukea, mitä hänen äitinsä on kirjoittanut. Ja sitten oli tämmöinen kaunis kirja Noel Barber, Lysoskugga, ruotsinkielinen. Ja tämä otin sen takia, että tästä voisi tehdä jonkun kirja-askartelun. Nettihän on pullollaan tämmöisiä kirjoja, joista tehtäviä askarteluohjeita, mutta voisihan tämänkin yrittää ensin lukea ne ihmissuhdetarina, niin pitäisi kokeilla ensin lukea. Ja tämä on kaunis sitten ihan näinkin hyllyssä, jos ei tästä mitään askartele. Niin tämmöinen saalis poistomyynnistä kirjastosta. Ootko itse löytänyt joskus jotain aarteita ja löytöjä kirjaston poistomyynnistä tai ootko löytänyt kirjoja tämmöisestä vaihtopisteistä? Näitähän olisi kiva olla näitä vaihtopisteitä vaikka ihan työpaikalla. Joku hylly, johon jokainen voisi tuoda tarpeettomia kirjoja ja laittaa kiertoon muille luettavaksi. Kiva, että on nyt jouluajaksi paljon luettavaa. Kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Sä voit tilata kanavan, tykätä ja kommentoida. Ootko itse käynyt tämmöisissä, hankkinut käytettyjä kirjoja? Kiitoksia.